voittaja. En voi kolmenelosta valmistaa sinua Ronikosta, kuitenkin Mikko Kämärän tuon jalan. Ottelut tasolla yksi voitti Saku Laine Helman Ylösellä. Nyt ottelemaan Jere Pölönen, Kippo Kitee ja Tuomas Härkönen Joen ja Määrä Joensuu. Leijonas! Valmistautuu C-poikien alle 38 klassista Samuel Schwider, Joen ja Määrä Joensuu ja Samuli Reinilä Hämeenlinnan Ylösellä. Ja sidonnasta tulee sitten toisen tasariin ja sitä vielä Hectoriin päättyy Joonas Haikalaisen voittama ottelu matolla 2. Ja Joonas.